Oppitunti 1. Terveet tavat. Oletko viime aikoina syönyt enemmän hedelmiä ja vihanneksia? Kyllä, olen. Olen huomannut suuren eron energiatasoissani aloittamisen jälkeen. Se on hienoa kuulla. Millaisia muutoksia olet huomannut? Olen virkeämpi päivällä, enkä väsytä iltapäivisin. Se on mahtavaa. On hämmästyttävää, kuinka pienillä muutoksilla voi olla niin suuri vaikutus. Ehdottomasti. Olen myös nukkunut paremmin, mikä on valtava bonus. Kuulostaa siltä, että sinä todella hyödyt siitä. Mikä on suosikkihedelmäsi tai vihannesi nyt? Olen rakastanut avokaadoja ja pinaattia. Ne ovat niin monipuolisia ja ravitsevia. Täytyy kokeilla noita. Kiitos inspiraatiosta. Oppitunti 2. Visahuoli. Olen hieman hermostunut jatkolennosta ja viisumiprosessista. Entä jos tulee viive? Älä huoli, he yleensä käsittelevät viisumit melko nopeasti välilaskujen aikana. Todella. En ole koskaan tehnyt tätä ennen, joten en ole varma mitä odottaa. Se on yleistä kansainvälisille matkailijoille. Lentoyhtiön henkilökunta opastaa sinut sen läpi. Se on helpotus. En vain halua jättää väliin seuraavaa lentoani paperityön takia. Niin kauan kuin sinulla on kaikki asiakirjat valmiina, sen pitäisi sujua sujuvasti. Tarkistan kaiken ennen lähtöä. Kiitos, että rauhoitit hermojani. Ei hätää. Turvallisia matkoja ja nauti matkastasi. Aion. Peukut pystyssä, kaikki menee suunnitelmien mukaan. Oppitunti 3. Matkustusturvallisuus. Oletko miettinyt turvatoimia tulevaa matkaamme varten? Kyllä, olen miettinyt sitä. On aina hyvä olla valmistautunut, varsinkin matkustettaessa matkatovereiden kanssa. Ehdottomasti. Ajattelin, että meidän pitäisi säilyttää kopiot passeistamme ja tärkeistä asiakirjoista. Se on fiksu ajatus. Pakkaan myös pienen ensiapulaukun varmuuden vuoksi. Hyvä soitto. Entä yhteydenpito? Pitäisikö meidän hankkia paikallinen SIM-kortti? Kyllä, se on välttämätöntä navigoinnissa ja hätätilanteissa. Tutkin parhaita vaihtoehtoja. Meidän pitäisi myös sopia tapaamispaikasta siltä varalta, että eroamme. Täysin. Turvallisuus ennen kaikkea, varsinkin tuntemattomissa paikoissa. Minusta tuntuu paremmalta, kun tiedän, että olemme samalla sivulla. Tehdään tästä matkasta hauska ja turvallinen. Oppitunti 4. Bethunen perintö. Tiesitkö, että muutaman vuoden Bethunen jälkeen hän omistautui tuberkuloosipotilaiden hoidolle? Kyllä, luin siitä. On hämmästyttävää, kuinka paljon hän osallistui lääketieteeseen tuona aikana. Hän oli todella omistautunut. Tuberkuloosi oli silloin laajalle levinnyt ongelma. On inspiroivaa, kuinka hän käytti taitojaan auttaakseen niin monia ihmisiä vaikeissakin olosuhteissa. Hänen työnsä loi perustan nykyaikaisille hoidoille. Olemme hänelle paljon velkaa. Täysin. On tärkeää muistaa hänen kaltaisiaan hahmoja, jotka tekivät tällaisen eron. Mietin, onko hänen elämästään olemassa kirjoja tai dokumentteja. Niitä varmaan on. Meidän pitäisi tutkia sitä ja oppia lisää hänen matkastaan. Se on hieno idea. Hänen tarinansa ansaitsee jaettavan ja muistettavan.
Oppitunti 5. Pocahontasin matka. Tiesitkö, että Pocahontas pysyy siirtokunnan ystävänä ja meni jopa naimisiin John Rolfen, yhden uudisasukkaiden kanssa? Kyllä, muistan lukeneeni sen. Hän näytteli niin merkittävää roolia kulttuurien yhdistämisessä. On kiehtovaa, kuinka hän matkusti Englantiin vuonna 1616. Voitteko kuvitella, millaista se oli hänelle? Sen on täytynyt olla ylivoimainen, mutta myös uskomaton kokemus. Hän oli rauhan ja ymmärryksen symboli myrskyisenä aikana. Hänen tarinansa on muistutus empatian ja yhteyden tärkeydestä. Ihmettelen, kuinka hänen elämänsä olisi voinut olla erilaista, jos hän ei olisi ottanut niitä askeleita. Vaikea sanoa, mutta hänen perintönsä innostaa ihmisiä edelleen. Täysin. Hän on todellinen historiallinen henkilö, joka kannattaa muistaa. Oppitunti 6. Saariseikkailut. Mitä toimintaa meidän pitäisi mielestäsi tehdä, kun saavumme sinne? Ehdottomasti snorklausta ja sukellusta. Vedenalaisen maailman pitäisi olla uskomaton. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Olen aina halunnut kokeilla sukeltamista. Se on pakko tehdä. Koralliriutat ja meren elämä ovat henkeä salpaavia. Entä muu toiminta? Onko siellä vaellusreittejä tai kulttuurikohteita? Kyllä, vaihtoehtoja on paljon. Voimme tutustua saaren historiaan ja luonnonkauneuteen. Tämä matka tulee olemaan täynnä seikkailuja. En malta odottaa. Sama täällä. Tehdään lista, jotta emme menetä mitään. Hieno idea. Tästä tulee unohtumaton. Oppitunti 7. Sateinen ennuste. Luuletko, että sade kestää pitkään? Ennuste ei aina pidä paikkaansa. Vaikea sanoa. Se saattaa selkeytyä iltapäivällä, mutta meidän pitäisi varautua siltä varalta. Toivoin voivani viettää päivän ulkona. Ehkä löydämme varaukseksi sisätoimintaa. Se on hyvä suunnitelma. Lähistöllä on museo, jossa voisimme käydä, jos se ei pysähdy. Olen kuullut hienoja asioita siitä paikasta. Se voisi olla mukavaa vaihtelua. Täsmälleen. Voimme silti ottaa kaiken irti päivästä, satoi tai paistoi. Olet oikeassa. Joustavuus on avainasemassa, kun sää ei sovi. Pidetään silmällä taivasta ja päätetään edetessämme. Kuulostaa hyvältä. Joka tapauksessa siitä tulee hauska päivä. Oppitunti 8. Tekniset ongelmat. Tietysti mikä näyttää olevan ongelma. En näköjään osaa avata sitä. Olen kokeillut tavallisia menetelmiä, mutta mikään ei auta. Se on turhauttavaa. Oletko tarkistanut, onko päivitystä vai vikaa? Kyllä, tein. Kaikki näyttää olevan ajan tasalla, mutta se ei vieläkään vastaa. Ehkä laitteen uudelleenkäynnistys voisi auttaa. Joskus se korjaa ongelman. Aion kokeilla. Kiitos ehdotuksesta. Ei hätää. Jos tämä ei auta, voimme etsiä vianetsintävinkkejä. Arvostan apuasi. Tekniikka voi joskus olla niin hankalaa. Se todellakin voi. Selvitetään tämä yhdessä. Oppitunti 9. Ympäristöystävällinen ruoka. Kuulitko tiloista,
jotka tuottavat ekologisesti puhdasta ja laadukasta ruokaa. Kyllä, mielestäni heidän pitäisi lähettää tuotantonsa kouluihin ja lastenohjelmiin. Se on loistava idea. Se edistäisi terveellistä syömistä pienestä pitäen. Täsmälleen. Lapset hyötyisivät paljon tuoreista, ravitsevista aterioista. Se voisi myös opettaa heille kestävyyttä ja siitä, mistä heidän ruokansa tulee. Se on niin tärkeä opetus. Se on win-win kaikille. Toivon, että useammat maatilat ja koulut alkavat tehdä yhteistyötä tällaisissa aloitteissa. Minä myös. Se on askel kohti terveempää tulevaisuutta seuraavalle sukupolvelle. Täysin. Pienillä muutoksilla voi olla suuri vaikutus. Oppitunti 10. Ruuanlaittokaos. Luulen niin. Kyllä, vastasin. Ensin äiti käskee minua hakemaan ruuanlaittotavarat, joten otan esiin sekoittimen ja... Odota, mitä tapahtui seuraavaksi. Menikö kaikki sujuvasti? Ei aivan. Kaatoin vahingossa jauhoja kaikkialle, ja se oli sotkua. Voi ei. Mutta se on osa hauskaa, eikö? Ruuanlaitto on aina seikkailu. Totta. Lopulta nauroimme sille ja teimme tilanteesta parhaamme. Se on henki. Oliko loppuruoka hyvä? Yllättäen kyllä. Se oli herkullista kaauksesta huolimatta. Näetkö? Joskus sotkuiset hetket johtavat parhaimpiin muistoihin. Olet oikeassa. En koskaan unohda sitä päivää keittiössä. Oppitunti 11. Kadonnut ja löydetty. Okei, ilmoitan sinulle, jos löydämme kuvausta vastaavan lompakon. Kiitos paljon. Olen seurannut askeleitani koko päivän, mutta ei onnea toistaiseksi. Älä huoli, teimme parhaamme löytääksemme sen. Voitko vahvistaa värin ja mahdolliset erityispiirteet? Se on ruskea nahkalompakko, jossa on pieni naarmu edessä. Siihen on kaiverrettu myös nimikirjaimet. Selvä. Pidämme silmällä ja tarkistamme kadonneet ja löydetyt tiedot. Arvostan todella apuasi. Sen sisällä on tärkeitä asiakirjoja. Ymmärrämme, kuinka stressaavaa tämä voi olla. Otamme sinun yhteyttä heti, kun saamme päivityksiä. Kiitos vielä kerran. Sormet ristissä, se selviää pian. Ei ongelmaa ollenkaan. Olemme täällä auttamassa. Oppitunti 12. Noitapolun tutkiminen. Se kuulostaa hauskalta. Noitapolku. Aion tutustua läheiseen polkuun tänä viikonloppuna. Oi, Witch Trail on kiehtova. Se on täynnä historiaa ja pelottavia legendoja. Todella. En tiennyt, että sillä on tällainen taustatarina. Mikä on mielenkiintoisin osa? Reitin varrella on vanhoja merkkejä, jotka kertovat tarinoita vuosisatojen takaisista noita oikeudenkäynneistä. Se on kiehtovaa. Rakastan polkuja, joissa on historiallinen elementti. Sinun pitäisi ehdottomasti tarkistaa se. Tuo vain hyvät kengät ja ehkä taskulamppu. Taskulamppu. Onko se niin pimeää? Jotkut osat ovat varjostettuja, ja se lisää tunnelmaa. Sinusta tuntuu, että astut ajassa taaksepäin. Nyt olen vieläkin innoissani. Kiitos vinkkeistä.
Oppitunti 13. Pysy motivoituneena. Muistan sen. Onko sinulla ehdotuksia motivaation ylläpitämiseksi prosessin aikana? Täysin. Pienten, saavutettavissa olevien tavoitteiden asettaminen voi saada aikaan suuren eron. Tuossa on järkeä. Sen jakaminen pienempiin vaiheisiin tuntuu vähemmän ylivoimaiselta. Täsmälleen. Ja älä unohda juhlia edistymistäsi, olipa se kuinka pieni tahansa. Pidän siitä ajatuksesta. On helppo keskittyä lopulliseen maaliin ja unohtaa pienet voitot. Löydä myös sinulle sopiva rutiini ja pysy siinä. Johdonmukaisuus on avainasemassa. Yritän sitä. Entä jos osut karkealle pisteelle? Pidä tauko, mutta älä luovuta. Joskus hetkeksi poistuminen auttaa sinua palaamaan vahvempana. Kiitos neuvoista. Tunnen olevani valmis tarttumaan tähän nyt. Oppitunti 14. Syytettyjen oikeudet. Englanninkielisissä maissa syytettyjen oikeudet ovat varsin kattavat. Kyllä, he ovat. Jokaisella on oikeus oikeudenmukaiseen oikeudenkäyntiin ja lailliseen edustukseen. On tärkeää varmistaa, että oikeus toteutuu samalla kun suojellaan yksilön oikeuksia. Täsmälleen. Syyttömyysolettama, kunnes syyllisyys on todistettu, on oikeusjärjestelmän kulmakivi. Olen kuullut oikeudesta vaieta. Miten se käytännössä toimii? Se tarkoittaa, että sinun ei tarvitse vastata kysymyksiin, jotka voivat syyttää sinua. Se on keskeinen suoja. Se on kiehtovaa. On hämmästyttävää, kuinka nämä oikeudet ovat kehittyneet ajan myötä. Ne on suunniteltu tasapainottamaan valtaa valtion ja yksilön välillä. Se on järjestelmä, joka pyrkii oikeudenmukaisuuteen, vaikka se ei olisikaan täydellinen. Oppitunti 15. Uusi huone. Onko jotain muuta, mitä voimme tehdä? Toivottavasti saan uuden huoneen pian valmiiksi. Se on hienoa kuulla. Ehkä voimme alkaa suunnittelemaan sen koristelua. Mietin samaa. Tuoreella maalikerroksella olisi suuri ero. Ehdottomasti. Mitä väriä ajattelit? Jotain valoisaa ja iloista. Ehkä vaaleansininen tai pehmeä vihreä. Jotain rauhoittavaa, mutta kutsuvaa. Rakastan sitä ideaa. Voisimme lisätä joitain kasveja tuomaan luonnollista kosketusta. Täydellinen. Se tuntuu täysin uudelta tilalta, kun se on valmis. En malta odottaa nähdäkseni sen. Tehdään siitä viihtyisä ja toimiva alue. Sovittu. Tästä tulee hauska projekti. Oppitunti 16. Lauluntekijän matka. Hänestä tuli liikemies ja hän työskenteli jonkin aikaa kirjanpitäjänä. Mutta kaikki hänen vapaa-aikansa kului laulujen kirjoittamiseen. Se on hämmästyttävää. On inspiroivaa, kuinka hän tasapainotti intohimonsa päivätyönsä kanssa. Totta. Se osoittaa, kuinka omistautuminen voi johtaa uskomattomiin saavutuksiin. Tiedätkö, tuliko hänen lauluistaan kuuluisa? Kyllä, muutama heistä teki. Hän vuodatti sydämensä musiikkiinsa, ja se kannatti. Se on muistutus, ettet koskaan luovuta unelmistasi, olipa elämä kuinka kiireistä tahansa. Täysin. Hänen tarinansa on osoitus sinnikkyyden voimasta. Mietin, kuvitteliko hän koskaan, kuinka pitkälle hänen musiikkinsa voisi mennä. Todennäköisesti ei,
mutta se on intohimosi seuraamisen kauneus. Oppitunti 17. Carverin perintö. Carver kehitti myös uuden puuvillalajikkeen. Hän sai monia palkintoja panoksestaan. Se on uskomatonta. Hänen työllään on täytynyt olla valtava vaikutus maatalouteen. Se teki. Hän oli edelläkävijä viljelykasveille uusien käyttötarkoitusten löytämisessä ja viljelytekniikoiden parantamisessa. Olen kuullut hänen työstään maapähkineiden parissa. Oliko sekin osa hänen tutkimustaan? Kyllä, hän löysi maapähkinöille satoja käyttötapoja ruuasta teollisuustuotteisiin. Hänen omistautumisensa tieteelle ja muiden auttamiseen on todella inspiroivaa. Hän uskoi tiedon käyttämiseen tehdäkseen maailmasta paremman paikan. On hämmästyttävää, kuinka yhden ihmisen työllä voi olla näin pysyvä vaikutus. Hänen perintönsä innostaa edelleen tutkijoita ja maanviljelijöitä. Oppitunti 18. Potluck-illallinen. Mitä mieltä olette? Olen aika avoin kaikelle. Ehkä voisimme syödä potluck-tyylisen illallisen. Se on hieno idea. Jokainen voi tuoda oman suosikkiruokansa, ja meillä on erilaisia ruokia. Täsmälleen. Se poistaa yhden ihmisen paineen valmistaa kaikkea. Lisäksi se on hauska tapa kokeilla uusia reseptejä ja jakaa suosikkejamme. Tuon kuuluisan lasagneni. Entä sinä? Teen jälkiruuan ehkä suklaakakun tai keksejä. Kuulostaa herkulliselta. Meidän pitäisi kutsua muutama ystävä lisää tekemään siitä todellista juhlaa. Sovittu. Mitä enemmän, sen hauskempaa. Sovitaan päivämäärä ja aloitetaan suunnittelu. Tästä tulee niin hauskaa. En malta odottaa. Oppitunti 19. Visuaaliset havainnot. Visuaalien käyttö löydösten tueksi on hyvä idea. Kaaviot voisivat tehdä tiedoista selkeämpiä. Täysin. Visuaaliset ominaisuudet auttavat ihmisiä ymmärtämään monimutkaisia tietoja helpommin. Pitäisikö meidän mielestäsi sisällyttää ympyrä- tai pylväsdiagrammit? Molemmat voivat toimia tiedoista riippuen. Ympyräkaaviot sopivat erinomaisesti prosenttiosuuksiin ja pylväskaaviot vertailuihin. Tuossa on järkeä. Meidän pitäisi myös lisätä hieman väriä, jotta se kiinnostaisi. Hyvä pointti. Hyvin suunniteltu esitys voi todella vangita yleisön huomion. Kerätään ensin kaikki tiedot ja päätetään sitten, mitkä visuaalit toimivat parhaiten. Sovittu. Tämä tekee löydöistämme paljon vaikuttavampia. Olen innoissani nähdessäni, kuinka se kaikki yhdistyy. Oppitunti 20. Preeriakodin rakentaminen. Hän rakensi preeriakotinsa puron pohjasta nostamistaan hirsistä. Se on vaikuttavaa. Se on vaatinut paljon kovaa työtä ja päättäväisyyttä. Se teki. Yksi lähellä olevista uudisasukkaista auttoi häntä, ja he rakensivat myös hirsitallin. On hämmästyttävää, kuinka yhteisöt kokoontuivat auttamaan toisiaan silloin. Kyllä, se oli aikaa, jolloin ihmiset luottivat toisiinsa selveytyäkseen ja menestyäkseen. En voi kuvitella, kuinka haastavaa on ollut rakentaa kaikki tyhjästä. Se on osoitus heidän kestävyydestään ja kekseliäisyydestään. Tällaiset tarinat muistuttavat meitä ryhmätyön ja sinnikkyyden tärkeydestä. Täysin. He rakensivat muutakin kuin vain koteja, he rakensivat perinnön. Oppitunti 20. Vaellussuunnitelmat.
Kuulin, että rakastat patikointia. Olen etsinyt henkilöä, jonka kanssa voisin tutkia polkuja. Se on hienoa. Olen halunnut suunnitella matkaa, mutta minulla ei ole ollut ketään, jonka kanssa lähteä. Meidän pitäisi ehdottomasti vaihtaa numeroita ja järjestää jotain pian. Rakastaisin sitä. Lähistöllä on kaunis polku, jota olen halunnut kokeilla. Täydellinen. Voimme aloittaa siitä ja sitten suunnitella pidempiä matkoja, jos se menee hyvin. Kuulostaa suunnitelmalta. Otan myös kamerani mukaan, näkymien pitäisi olla upeita. Pakkaan eväät ja vettä. Teemme siitä päivän. Tästä tulee niin hauskaa. Odotan sitä jo innolla. Minä myös. Tehdään siitä pian. Oppitunti 22. Tekniset ongelmat. Toimiiko laitteesi? Ehkä sinun pitäisi aloittaa se ja yrittää uudelleen. Yritin jo sitä, mutta se ei vieläkään vastaa. Se on niin turhauttavaa. Oletko tarkistanut, aiheuttaako ongelman päivitys tai häiriö? Kyllä, tein. Kaikki näyttää olevan ajan tasalla, mutta se ei silti toimi kunnolla. Ehkä uudelleenkäynnistys voisi auttaa. Joskus se korjaa ongelman. Aion kokeilla. Kiitos ehdotuksesta. Ei hätää. Jos tämä ei auta, voimme etsiä vianetsintävinkkejä verkosta. Arvostan apuasi. Tekniikka voi joskus olla niin hankalaa. Se todellakin voi. Selvitetään tämä yhdessä. Oppitunti 23. Uusien taitojen oppiminen. Olen käynyt viime aikoina koodaus- ja valokuvauskursseja. Se on ollut hyvä tapa oppia uusia taitoja. Se on mielenkiintoista. Olen myös kokeillut valokuvausta, mutta olen vielä aloittelija. Kaikki on kiinni harjoittelusta. Mitä enemmän teet sitä paremmin saat. Totta. Olen kokeillut eri kuvakulmia ja valaistusta. Se on paras tapa oppia. Koodaus on ollut minulle haastavaa, mutta palkitsevaa. Olen aina halunnut kokeilla koodausta. Ehkä pian ilmoittaudun kurssille. Sinun pitäisi. Se on arvokas taito, ja käytettävissä on niin paljon resursseja. Kiitos kannustuksesta. Tutkin sitä. Kerro minulle, jos tarvitset vinkkejä aloittaaksesi. Oppitunti 24. Tyylin löytäminen. Olen löytänyt oman ainutlaatuisen tyylini yrityksen ja erehdyksen kautta. Se on ollut hauska matka. Se on hienoa. Tyylisi löytäminen voi olla niin palkitseva kokemus. Se todella on. Olen kokeillut erilaisia ulkoasuja ja vihdoin löytänyt sen, mikä tuntuu oikealta. Tutkin edelleen omaani. Joskus tuntuu, että olen kaikkialla. Se on osa prosessia. Lopulta rajaat sen siihen, mikä sopii sinulle parhaiten. Toivon niin. On innostavaa kuulla, kuinka olet keksinyt sen. Jatka vain uusien asioiden kokeilua. Tiedät sen, kun löydät sen. Kiitos neuvoista. Jatkan kokeilua ja katson, mihin se minut vie. Sinulla on tämä. Tyylissä on kyse itsensä ilmaisemisesta. Oppitunti 25. Kasvit ja mieliala. Kasvien lisääminen huoneeseen on hyvä päätös.
Ne myös kohottavat mielialaa ja vähentävät stressitasoa. Olen myös kuullut sen. Ne saavat tilan tuntumaan elävämmältä ja viihtyisämmältä. Täsmälleen. Olen huomannut eron energiassani, kun lisäsin muutaman työtilaani. Millaisia kasveja sinulla on? Ajattelin hankkia jotain vähän huoltoa vaativaa. Minulla on käärmekasvi ja pothos. Ne ovat molemmat helppohoitoisia ja viihtyvät sisällä. Ne kuulostavat täydelliseltä. Aloitan yhdestä ja katson kuinka käy. Hieno idea. Tulet rakastamaan, kuinka ne valaisevat huonetta. Olen innoissani kokeilla sitä. Kiitos ehdotuksista. Milloin tahansa. Kerro minulle, kuinka se toimii sinulle. Oppitunti 26. Rakkaus kirjoihin. Olen pitänyt kirjoista pienestä pitäen. Äitini sanoo, että lukeminen on hyvä tapa. Se on ihanaa. Lukemisesta on monia etuja, erityisesti mielelle. Se on suosikkitapani rentoutua ja paeta erilaisiin maailmoihin. Onko sinulla suosikkilaji tai kirjailija? Rakastan mysteeriromaaneja. Agatha Christie on yksi suosikeistani. Pidän enemmän historiallisesta fiktiosta. On mielenkiintoista oppia eri ajanjaksoista. Se on myös hieno genre. Ehkä voimme joskus vaihtaa kirjoja. Rakastaisin sitä. On aina hauskaa jakaa suosituksia. Tehdään siitä säännöllinen asia. Lukeminen on parempaa, kun siitä voi keskustella jonkun kanssa. Oppitunti 27. Yliopistojen tutkiminen. Oletko jo päättänyt yliopistosta? En vielä, mutta olen tutkinut eri yliopistoja ja vertaillut niiden ohjelmia. Se on fiksu lähestymistapa. Mitä etsit ohjelmasta? Haluan jotain, joka tarjoaa käytännön kokemusta ja jolla on vahva maine alallani. Ne ovat tärkeitä tekijöitä. Oletko käynyt kampuksilla? En vielä, mutta aion suunnitella joitakin matkoja pian. Se auttaa sinua tuntemaan ympäristön. Se on suuri päätös. Se todella on. Haluan varmistaa, että valitsen oikean paikan minulle. Teet kaikkia oikeita asioita. Kerro minulle, jos tarvitset neuvoja. Oppitunti 28. Ota kaikki irti. Se on hyvä tietää. Onko vinkkejä, kuinka saada siitä kaikki irti? Ehdottomasti. Aloita asettamalla selkeät tavoitteet ja jakamalla ne pienempiin vaiheisiin. Tuossa on järkeä. On helpompi pysyä keskittyneenä niin. Hyödynnä myös kaikki käytettävissä olevat resurssit. Älä pelkää pyytää apua. Hyvä pointti. Käytän varmasti kaiken käytettävissäni olevan. Äläkä unohda juhlia edistymistäsi matkan varrella. Pidän sen mielessä. On tärkeää pysyä motivoituneena. Täsmälleen. Sinulla on tämä. Ota se askel kerrallaan. Kiitos neuvoista. Tunnen itseni nyt itsevarmemmaksi. Oppitunti 29. Lahjoitusohjeet. Hyväksyvätkö he yleensä vähän käytettyjä vaatteita lahjoituskeskuksessa? Kyllä, he tekevät. He etsivät aina hyvässä kunnossa olevia tavaroita. Se on hienoa.
Onko jotain, mitä he eivät hyväksy? He eivät yleensä ota vaurioituneita tai voimakkaasti kuluneita esineitä. On parasta tarkistaa heidän ohjeet. Varmistan ennen lahjoittamista, että kaikki on puhdasta ja hyvässä kunnossa. Se on mietteliää sinusta. He arvostavat sitä. Minulla on myös kirjoja ja taloustavaroita. Ottavatko he niitä? Kyllä, he tekevät. Varmista vain, että ne ovat myös hyvässä kunnossa. Täydellinen. Järjestän kaiken ja laitan sen pois tänä viikonloppuna. Oppitunti 30, lounassuunnitelmat. Selvä, taidan mennä kanasalaattiin. Se kuulostaa herkulliselta. Etsitään kahvila ja hankitaan pöytä. Aivan nurkan takana on kiva paikka. Heillä on hienoja arvosteluja. Täydellinen. Tunnen jotain kevyttä ja raikasta. Minä myös. On ollut kiireinen päivä, joten hyvä ateria osuu paikalle. Sovittu. Tehdään siitä rentouttava tauko ennen kuin palaamme töihin. Kuulostaa suunnitelmalta. Hoidan sinua tällä kertaa. Se on niin ystävällistä sinusta. Haen seuraavan. Deal. Mennään ja nautitaan lounaamme. Oppitunti 31, Kambodžan herkkuja. Oletko koskaan maistanut kambodsalaista ruokaa? Kuulin, että heidän muk fish currynsa on aivan herkullista. Kyllä, minulla on. Muk fish curry on rikas ja maukas, ja siinä on täydellinen sekoitus mausteita ja kookosmaitoa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Entä leivän lukko? Olen kuullut, että se on toinen perinteinen ruokalaji, jota kannattaa kokeilla. Oi, leivän lukko on uskomaton. Se on eräänlainen salaatti, joka on valmistettu banaaninkukista, yrteistä ja kirpeästä kastikkeesta. Rakastan, kuinka kambodsalainen ruoka yhdistää tuoreet ainekset rohkeisiin makuihin. Tiedätkö, kuinka he valmistavat muk fish curryä? Se on yleensä valmistettu makean veden kalasta, kurkumasta, sitruunaruohosta ja kroeungista, joka on perinteinen kambodsalainen maustetahna. Se kuulostaa niin ainutlaatuiselta. Haluaisin käydä Kambodsassa jonain päivänä vain kokeillakseni näitä ruokia niiden aidossa ympäristössä. Sinun pitäisi. Katuruoka siellä on myös fantastinen, ja paikalliset ovat niin tervetulleita. Lisään sen ehdottomasti matkalistalleni. Ehkä voimme jopa käydä ruoanlaittokurssilla oppiaksemme valmistamaan näitä ruokia. Oppitunti 32. Ruoanlaittosuunnitelmat. Pitäisikö meidän aloittaa ruoanlaitto yhdessä? Mielestäni se olisi hauska tapa viettää aikaa. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Entä tämä perjantai-ilta? Voimme yrittää tehdä jotain uutta. Täydellinen. Onko sinulla reseptejä mielessä, vai pitäisikö meidän etsiä jotain netistä? Olen halunnut kokeilla kotitekoista pastaa. Se on vähän haastavaa, mutta täysin sen arvoista. Kotitekoinen pasta kuulostaa herkulliselta. Voimme yhdistää sen yksinkertaisen tomaattikastikkeen ja valkosipulileivän kanssa. Kyllä, ja ehkä tuoretta salaattia. Tuon ainekset mukaan, jos hoidat keittiön järjestelyt. Deal. Varmistan, että kaikki on valmis perjantaihin mennessä. Siitä tulee hauska ruoanlaittoseikkailu. Odotan sitä innolla. Yhdessä ruoanlaitto on aina hauskempaa kuin yksin. Sovittu. Lisäksi nautimme herkullisen aterian lopussa.